Ennen kuin Jeesus, Jumalan poika, tuli maailmaan ihmiseksi pelastamaan ihmiskuntaa, Raamattu oli ennustanut hänen syntymänsä, ristin kuolemansa ja ylösnousemuksensa tarkasti monta monituista kertaa. Kaikki siitä on toteutunut. Tällä hetkellä hän istuu Isän oikealla puolella taivaassa. Nyt Jeesus Kristus on tulossa takaisin. Raamattu on ennustanut senkin. Elämme nyt tuon ennustuksen toteutumisen aattohetkissä. Kun Jeesus puhui tulemuksensa enteistä, merkeistä ja siitä, millainen maailman tilanne on juuri silloin, kun hän saapuu näkyvästi Jerusalemiin, hän vertasi maailman menoa Nooan aikaan. Ennen Jeesuksen näkyvää paluuta Harmagedonin sodan aikaan, tapahtuu joitakin vuosia aikaisemmin Kristuksen seurakunnan eli Jeesukseen uskovien yhtäkkinen tempaaminen taivaaseen. Siinä hetkessä kaikki Jeesukseen uskovat saavat ikuisen, kirkastetun, kuolemattoman ruumiin. Maailmassa alkaa hirveä vaivan ja ahdistuksen aika noin 7 vuodeksi. Antikristus nousee valtaan ja jumalaton maailma kokee ankaran Jumalan vihan erilaisten tuomioiden muodossa. Ilmestyskirja kertoo niistä tarkasti. Jeesus itse sanoi, että ei ole maan päällä aikaisemmin ollut sellaista ahdistusta, eikä sen jälkeen tule. Profeetta Daniel kirjoittaa saman asian kirjansa luvussa 12. Ahdistuksen ajan päätöksessä Kristus saapuu näkyvästi Jerusalemiin ja perustaa rauhan valtakuntansa maan päälle. Kun on kysymyksessä Jeesuksen paluu, sitä Jeesus vertaa Nooan aikaan ja sanoo, he eivät aavistaneet mitään ennen kuin vedenpaisumus tuli ja vei heidät kaikki mukanaan. Näin on myös silloin, kun ihmisen poika tulee. Jumala oli ilmoittanut Nooalle, että suuri maailmanlaajuinen tulva tulee ja ihmiset hukkuvat. Jumala aina varoittaa ennen kuin suuret tuomiot tulevat. Nooa oli vanhurskauden saarnaaja ja kehotti ihmisiä parannukseen Jumalan edessä. Vaan kuinka monet uskoivat Nooan aikana? Vain 8 ihmistä pelastui arkissa. Emme tiedä, kuinka kauan Nooa saarnasi, emmekä tiedä, kuinka kauan arkkia rakennettiin, mutta varmaan vuosikymmeniä. Arkki oli valtavan suuri, liki 150 metriä pitkä. Miten sinä toimisit, jos yhtäkkiä kuulisit noin valtavan katastrofin olevan tulossa maan päälle? Jeesus kuitenkin sanoi, että tuleva katastrofi on parempi kuin mikään aikaisempi ihmiskunnan historiassa. Jeesus sanoi, että meidän pitäisi seurata ajan tapahtumia, arvioida niitä, ja hän nuhteli kuulijoitaan haluttomuudesta tutkia kirjoituksia, siis Raamattua, ja peilata niitä ajan tapahtumiin. Maan ja taivaan ilmiöitä te kyllä osaatte arvioida, siis ennustaa säätä. Kuinka ette osaa arvioida tätä aikaa, hän sanoi. Nooan aikana maailma oli ollut niin sanotusti turvallinen yli 1600 vuotta luomisen jälkeen. Ihmisiä oli varmaan kenties jo miljardi maan päällä. Loppu oli niin surullinen, koska kallisarvoinen armon aika oli kulutettu loppuun. Varoitukset olivat päättyneet. Viimeinen varoitussaarna oli kaikunut Nooan huulilta. Ja saarna oli päättynyt. Nooan kirkko oli suljettu. Suljettu ja lukittu. Herra sulki arkin oven. Hän ei jättänyt sitä Nooan tehtäväksi, sillä Nooa olisi varmaan avannut luukun hätääntyneille ihmisille. Ihmiset sanoivat, että Nooa oli salaliittoteoreetikko. Sitten alkoivat sateet ja faktantarkistajat hukkuivat. He eivät aavistaneet mitään.
Entäpä meidän aikakautemme? Niin paljolti varoitukset kaikuvat kuuroille korville. Kuitenkin jokainen maailman tapahtumia seuraava ihminen tajuaa, että maailmamme on pian räjähtämispisteessä. Löytyykö mistään turvaa? Atomitutkijoilla on niin sanottu tuomiopäivän kello. Se on symbolinen kello, jonka viisareita atomitutkijat ovat siirtäneet moneen kertaan vuodesta 1947 lähtien osoittamaan, kuinka lähellä ihmisten katsotaan olevan globaalia katastrofia atomiaseiden suhteen. Tänä vuonna, eli vuonna 2023, viisarit on asetettu 90 sekuntiin ennen keskiyötä, mikä on lähimpänä tuomiopäivää kuin koskaan ennen. Ihmiskunta häärää kellojensa kanssa ja varustautuu niin monella tavalla turvaamaan elinolonsa, ruoan, juoman ja kaiken muun, mutta se kaikkein tärkein usein unohtuu, nimittäin sielun pelastumisen turvaaminen täydelliseltä katastrofilta. On mahdollista, että ihmiselle voi tulla päätepiste, jolloin elämässä ei ole enää mahdollista katua ja pelastua, kun jatkuvasti on vastustellut Jumalan kutsua. Israelin kansakaan ei tuntenut etsikkoaikaansa. He halveksivat mahdollisuutta uskoa Messiaaseen, Jeesukseen, jonka Jumala lähetti heille. Tiedämme Raamatusta, että suuri joukko ihmisiä tekee parannuksen ja pelastuu vielä ahdistuksen aikana, mutta sitä mahdollisuutta ei ole suinkaan kaikilla. Kun Jumala sulki Noan arkin oven, oli liian myöhäistä kansanjoukoille pelastautua arkkiin, vaikka tilaa olisikin ollut runsaasti. He tuhlasivat armon aikansa, paaduttivat sydämensä, vaikka näkivät arkin valmistuvan silmänsä edessä ja eläinten kulkevan parittain arkkiin. Taivaan häihin on vielä tilaa, mutta ovi sulkeutuu Jumalan määräämänä hetkenä. Nyt pelastuksen ovi on vielä auki. Kun muinoin Babylonissa kesken Belsassarin kuninkaallisten juhlien, jumalallinen käsi kirjoitti seinään viestin kuninkaalle: mene, mene, Tekel Upharsin. Sinut on vaalla punnittu ja köykäiseksi havaittu, sinun valtakuntasi on jaettu ja annettu medialaisille ja persialaisille. Kuninkaan mahdollisuus oli menetetty. Oli liian myöhäistä kuningas Belsassarille ja tuhansille babylonialaisille. Kun evankeliumin kertomuksessa eräs rikas mies päätti rakentaa suurempia aittoja runsaan sadon varastointiin, hänen oli liian myöhäistä tehdä se, koskapa juuri seuraavana yönä hänen sielunsa vaadittiin häneltä pois. Niillä, jotka ovat kuulleet evankeliumin, mutta kieltäytyvät uskomasta sitä, kieltäytyvät ottamasta vastaan Jeesusta vapahtajakseen, heillä on loppumassa aika pelastua. Me elämme nyt kuin Sodoman ja Gomorran aikaa, ja näemme, että mielenvikaisuus on vallannut maailman. Hulluus on nyt uusi normaali. Mies muka synnyttää. Voit olla välillä mies, välillä nainen tai mikä tahansa olento. Tämähän on mielipuolista ja täysin normaalin järjen ja tieteenkin vastaista. Maailmasta on tullut kuin suuri hullujen huone, jossa harvat aikuiset eivät kohta ehdi paimentamaan lapsiksi heittäytyneitä aikuisia. Miksi näin on käynyt? Siksi, koska ihmiset ovat työntäneet Luojan pois elämästään ja he rakentavat elämäänsä itsepetokselle ja elävät mielikuva maailmassaan kuin pienet lapset. Ei se, että työntää Jumalan pois elämästään tai sanoo, ettei Jumalaa ole, ei se vaikuta Jumalan olemassaoloon mitenkään. On todella tyhmää pitää yllä tietoista, totuutta torjuvaa asennetta. Totuushan nimenomaan tekee ihmisen vapaaksi. Ihminen siis hyötyy totuudesta. Tätä maailmankaikkeutta ohjaa suuri luoja, halusimmepa me sitä tai emme.
Niinpä on täysin mieletöntä ja järjetöntä taistella maailmankaikkeuden luojaa vastaan. Ihminen, joka sanoo, ettei Jumalaa ole, on Raamatun mukaan hullu. Kun Egyptin faarao oli aikansa itse paaduttanut sydäntään kerta toisensa jälkeen Jumalan vakavan kutsun edessä, Jumala lopulta paadutti faaraon sydämen lopullisesti ja hän hukkui punaiseen mereen sotajoukkonsa kanssa. Siellä ovat faaraon sotajoukkojen vaunut tänäkin päivänä punaisen meren pohjalla. Mitä faarao hyötyi taistelusta Jumalaa vastaan? Kukaan ihminen ei ole luonut elämää. Se annetaan meille Jumalan taholta ja ihminen pysyy täällä hengissä vain, jos Jumala niin tahtoo. Se, mitä teemme elämällämme, on sitten valintakysymys, sillä Jumala on antanut meille valinnan vapauden. Enkeleilläkin oli valinnan mahdollisuus ja jotkut heistä valitsivat itsekkyyden ja itsekeskeisyyden, kuten monet ihmiset nyt tekevät. Näin nuo enkelit tuhosivat itsensä, kuten saatana, joka oli alun perin suojava kerubi korkeassa asemassa. Ihminen on vielä korkeampi olento kuin enkeli, sillä ihminen on Jumalan kuvaksi luotu. Noille enkeleille, jotka lankesivat ennen ihmisen luomista, ei annettu minkäänlaista sovituksen mahdollisuutta. Langenneet enkelit eivät saa koskaan anteeksi. Sen sijaan kaikille ihmisille on tarjolla Jeesuksen Kristuksen suorittama lunastus kaikista synneistämme. Raamattu opettaa selvästi, että ihmisen on oltava valmis toimimaan siinä hetkessä, kun hän kuulee evankeliumin ja pelastuksen mahdollisuuden. Jos vain aina paaduttaa sydämensä, voi tulla hetki, jolloin Jumala sanoo, sinun etsikkoaikasi on päättynyt. Ilmestyskirja kertoo eräästä henkilöstä, josta Jumala sanoi, minä olen antanut hänelle aikaa parannuksen tekoon, mutta hän ei ole tahtonut. Jos sinä et vielä ole Jeesukseen uskova, eikä hän ole sinun elämäsi Herra, kysypä itseltäsi, kuinka paljon Jumala on kenties antanut sinulle aikaa parannuksen tekoon. Monet ihmiset elävät ja toimivat ikään kuin olisivat viisaampia kuin Jumala. Seuraava suuri maailmanhistoriallinen tapahtuma on Jumalan seurakunnan ylöstempaus taivaaseen. Miljoonia ihmisiä katoaa yhtäkkiä maan päältä. Se voi tapahtua milloin tahansa ilman varoitusta. Se tapahtuma on silmän räpäyksellinen. Siitä ei ilmoiteta paria viikkoa ennen tai tuntia ennen vaaramerkkinä TV-ruudussa. Siitä ilmoitetaan tässä ja nyt, että se hetki on pian käsillä. Tempaus tulee maan päälle kuin paula. Monet uskomattomat ihmiset kuolevat jo siinä ylöstempauksen aiheuttamassa kaaoksessa kesken kaikkien ihmisten toimien. Esimerkiksi kun Jeesukseen uskova linja-auton kuljettaja katoaa ohjaimista yhtäkkiä. Ihminen joutuu kadotukseen, ellei hän täällä eläessään ota vastaan rakkautta totuuteen, jotta pelastuisi iankaikkiseen elämään. Maailmankaikkeuden luojan, kaikkivaltiaan Jumalan kutsun hylkääminen on Jumalan pilkkaamista. Jumalan poika Jeesus Kristus on kärsinyt jokaisen ihmisen puolesta hirvittävän ristin kuoleman. Jokainen, joka hylkää Jumalan armokutsun, on Jumalan pilkkaaja, koska siinä ihminen kuvittelee olevansa viisaampi kuin Jumala. Jokainen, joka hylkää rakkauden evankeliumin, on Jumalan pilkkaaja, koska silloin ihminen pitää halpana ja halveksii Jumalan lahjaksi tarjoamaa pelastusta. Jumala on vielä tänään armon Jumala. Hän rakastaa luomansa ihmistä ja hän pelastaa ne, jotka haluavat katuen tehdä parannuksen ja ottavat vastaan Jeesuksen. Joten varmista pelastuksesi nyt,
niin sinun ei tarvitse olla huolissasi siitä, että myöhästyit. Raamattu neuvoo, jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut. Sillä sydämellä uskoen tullaan vanhurskaaksi ja suulla tunnustaen pelastutaan. Jos et vielä ole Jeesukseen uskova, tunnusta Jumalalle se, että olet syntiä tehnyt, pyydä anteeksi ja tunnusta Jeesus Kristus elämäsi Herraksi.